moikka ja tervetuloa uuden videon pariin. Nämä video on, että nyt alkaa taas kuvaustauko. Joo, nyt alkaa taas kuvaustauko ja se kestää ensi viikon torstaiseen saakka, eli 31. päivän saakka ja seuraava kuvauspäivä, kun mä palaan tekemään videoita YouTubeen tänne kanavalle, on Halloween juttuja ja sitten mä voisin tubettaa koko marraskuun joka päivä ja sitten joulukuun joka päivä ja niin. Eli tänään alkaa sitten melkein viikon taukoja. Tänään pitäisi ehkä rupea tekemään taas sitä 1H-laulujuttuja ja niin poispäin. Mutta se alkaa sitten vasta heti ensi vuoden puolella. Yritän tehdä sitten tammi-helmi-maalisu joka päivälle lauluvideo nämä loppuvuoden aikana, eli lokakuun, marras, joulu, kun mulla on 3 päivää, niin kuin 3 kuukautta, tai no 2 kuukautta, jos tätä kuukautta ei enää laskettaisi, niin 2 kuukautta aikaa teen joka päivä tammikuulle ja helmikuulle ja ehkä maaliskuulle myös joka päivä, niin. Mut joo. Mut nyt alkaa sitten vlogivideoiden kuvausten taukoon ja vlogivideoiden tavoitteena tulee shorts-videoita ja liveitä. Joo, marraskuun ja joulukuun on se, että joka päivä tulee videoita. Aina yritän tehdä videoita. Joo. Niin kuin mä sanoin, että mä vlogaan nyt tämän viikonlopun aikaan ja niin pidän taas sitten pienen tauon. Ja niinhän mä Mirikin lupauksensa, näin lupauksen, että joo. Näin on. Mutta hei, mulla jo jatkulla aukeamassa 24H jälkeen livestreamit oikeutet, eli sinne rupee tulemaan ehkä huomenna tai ensi viikon aikana livee. Joo. Näin on. Joo. Livee tulee Jonttu ja Janskun kanavalle näkyviin joko ensi viikon aikana ehkä. En tiedä vielä. Mut joo. Se on sitten mo. Hyvää lokakuuta teille kaikille. Nyt on lokakuu ja Halloween aika. Hyvää Halloweenia kaikille. Ja nyt on Halloween kuukausi. Ja joo. Tilatkaa mun kanavani Halloween kunniaksi. Joo. Ai että. Nyt on lokakuu. Hyvää lokakuutta teille kaikille. Joo.